elämässä ja työssä mua kannustaa semmoinen tekemisen meininki. Jonkun rakentaminen, jonkun idean löytäminen, sen miettiminen ja kehittäminen. No, Seinäjoki on kannustavin paikka yritykselle. Täällä on paljon yrittäjiä, pystyy niiden kanssa niin kuin harrastamaan ja verkostoituu. Ja pohjalainen yrittäjämeininki on semmoinen, että saadaan joku idea ja ruvetaan tekemään sitä. Muut miettii ja me mennään jo pitkälle. Tulee vähän vastoinkäymisiä, kaarutaan, kompastutaan, noustaan ylös ja mennään taas eteenpäin. Se luo Seinäjoesta erittäin kannustavan kaupungin. Avaruuden parhaan.